Oikeastaan se, miksi tämä alas johtuu siitä, että tässä menee tämmöinen näkyntälanka tonne kattoon, ja sen kuvaa katto, se on tää sinne katsotaan. Onks täällä ketään, kun tietää, mikä origami on? Onks kukaan kuullut origamista? Origami. Se on sellainen tapa, että paperista taitellaan erilaisia kuvioita. Ja mun puolesta kaikki lapset saa tulla tänne eteen istua, jos haluaa, koska tästä näkee erittäin hyvin. Mut origami. Mut paperissa on se on, jos voi saada haavoja, kunhan vaan kaikki näkee, että sieltä taanpaa. Mut tässä tapauksessa ei voi saada haavoja. Tässä voi olla vaikka bakteereita, jos nyt unohdetaan se. Eli esimerkiksi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Näin. Tässä on hattu. Hyvää päivää. Tai voi jatkaa tästä esimerkiksi. Käsilaukku. La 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 la. Tai korvakoru. Näin. Taskuun silitysrauta. Voi silittää aina kaikki vaatteet matkalla. Tai oikeastaan vaikka viikset. Hyvää päivää. Karkki. Tai tiedättekö te, mutta mikä tää on? Tai millä tää näyttää? Tai mitä tää yrittää esittää enemmänkin? Onks kellään mitään veikkauksia? Saa huutaa. Mitä veikkauksia? Pahukaja? Ei tää ihan kyllä. Tää esittää leluhiirtä. Näyttää sitä yhtään leluhiirellä.